Liikeidea verkossa. Internetpohjainen mainostaminen. Ryhmänä Susanna Glönnqvist, Eija Perälä, Matti Rantanen ja Raimo Taavitsainen. Mainonnan kehitystä nykyhetkestä tulevaisuuteen. Uutta mainos- ja tiedotustoimintaa tulevaisuudessa. Tietokonepohjainen mainostaminen minne kaupunkiin tahansa, esim. PowerPoint-ohjelmilla tai muulla sellaisella. Mahdollisuus hallita useidenkin kaupunkien mainontaa. Viranomaistiedotteet tarvittaessa. Parempaa liikenteen hallintaa, turvallisuutta. Rahoitus mainoksilla. Viranomaispalvelut valtion rahoituksella. Internetpohjainen mainostaulu. Reaaliaikainen mainosnäyttö, jossa mainostila 24 tuntia vuorokaudessa. Tarvittaessa erilaisia viranomaistiedotteita myöskin 24 tuntia vuorokaudessa. Helppo laittaa nopeasti. Helppo poistaa nopeasti. Saadaan muokattua mainos millaiseksi halutaan sopimusten mukaan. Antaa laajan mainontamahdollisuuden. Näyttötaulujen sijoittelu eri puolille kaupunkia, paikkoihin missä ihmisiä liikkuu paljon. Laitteiston ohjelmoinnista. Näytön käyttäjät, mainosasettajat, kaupungin viranomaiset, poliisi, viranomaispalvelut. Näytön käyttö heti poliisille, kun viranomaistiedotus vaatii. Hallinta esimerkiksi liikennekeskuksessa Pasilassa, jossa valtion virkamiesten liikkumiset, kulkueet ja niin edelleen ja muut liikenteen tiedotusta tarvitsevat henkilöt. Ja kun tarve päättyy, näyttömainonnan käyttöön. Nykyinen mainonta. Mainonnan ohessa muuta tiedottamista ei saada esille niin hyvin. Hidas, jos tarvitsee saada uutta tietoa nopeasti. Ja sidottu vain muutamaan vaihtuvaan liikkuvaan mainokseen. Ja kuvaa PowerPoint-alustalla tehdystä aiheesta. Ja viranomaistiedotemalli sijoitettuna näyttötaululle. Ja valtion virkamiehen liikkuminen näyttötaululla aikataulu suunnitelmineen. Ja sijoittelusta eri puolille Helsinkiä niin voidaan sijoittaa esimerkiksi satamiin, toreille, aukioille, kauppakeskuksiin. Ja esitys päättyy. Kiitos.